odota, ensin pitää Leevin puhaltaa kynttilä. Saat sinne avun puhaltaa. Leevin. Niin, yhdessä puhallatte. Katsotaan Leevin. Laitetaan siksi aikaa tätä sitten tuohon likemmäksi Leeviä. Hyvinkö siellä mennä? No niin, nyt Leevi puhalla oikein kovasti. Isi alkaa. Älä vaan koske. Hyvä, hienosti puhallettu. Leevikin puhalsi. Joo. Puhalsitko säkin aikaa? Mäkin puhalsin. Siirrytään tätä vähän kauemmaksi. Ja pannaan tuota toista kakkua Leeville, mutta ei panna tuommoista helmeä. Onko Leevin naapurissa? Täällä. Tuossa on Ville servetti. Se on Ville lautane. Ville on jo sen varannut. Hauski Ekka tuolta kakkua, tuolta punaista. Annetaan kato Leiville tuosta tuommoista. Tässä tämmönen palaa. Kato Leiville, sankarille ensin, sitten otetaan ne muu. Niin siitä voi nyt pieni helmiksi. Vähettävästi se on nyt hyvää se. No niin, mä isin. Esimme tuota punaista. Joo, hyvä, että on ihan. Kuvaako tämä nyt on? No tuolla. Tällaisin sitten. Syrkkynä mä leivin helvetin.